Nyt lähtee. Eikä kukaan pestä. Eikö nyt mene pois? Mä haluan pois tästä. Eikä kukaan pestä. Tuu. Ai vittu. Tullu. Tää painaa pitää kun toinen. Ei ope kättyä, että on vähän kauan. En mä pääse. Tää painaa oikeesti kuin tonni. Älä laita sitä siihen, vittu. Älä siihen, se haittaa. Siihen viereen, vittu. Vedä tänne. Joppe, kerran tänne. Mitä laittaa sitä vittu pidemmän? Joppe, kerran tänne. Ota vittu kuva hajuttua. Joppe, kerran tänne. Joo, ota nyt vittu. En laita sitä siihen, mutta laita sinne pidemmän. Tää on semi-urpa. Ihan kiva. Suoraan sitä. Joo. Äijät pitää ikkuna. Niin vittu, kyllä se haisee niin vittu. No haisee se. Haisee se. Se jäikö se pökälle? Ja siellä se on. Ravitle, ei tota lasketa. No kun mun pitää heittää sitä ainetta tän. Okei, mut sun pitää ravitella sitä. Pysy nyt siihen edessä vittu. Ei siellä ole enää pökää. On siellä, kun ei oo mitään takuita, että siellä ei ole. Mä näin, että siellä ei ole enää. Mä en usko vittu, että se lasketaan kunnon tyhjälle. Miksei laske? Ikkunat kiinni. Hyi vittu, Joppe! Noniin. Joppe, ei tolle. Ei vittu Jove, mikä teet. Kärry koko alue. Vittu. Ei tää mikään käy. Eipä tää auto haisee ihan kuolevalle. Laita se vittu ikkuna kiinni sieltä.